Hyvää huomenta. Toivottavasti kaikilla on ollut oikein levollinen viikonloppu. Elokuun sen sijaan pörssissä ei ollut varsinaisesti levollinen, vaan hyvinkin volatiili, vaikka päädyttiinkin lopulta vain muutama pinna miinukselle. Eilen tuli voimaan rykäys uusia tulleja, mutta näitä oli markkinalle jo tosiaan pitkään odotettu. Sen sijaan fokus sijoittajilla tällä hetkellä siinä, miten USA ja Kiinan keskusteluyhteys pysyy kasassa ja tulee sieltä jotain konkreettisia askeleita kenties neuvotteluissa etenemisessä. Kun katsoo isoskuvas koko maapallon pörssiindeksin kehitystä, niin hyvin näkee, miten nousumarkkina käytännössä töksähti Tammenallin 2018. Ja sen jälkeen ollaan itse asiassa mentykin yhden säikähdyksen värittämänä niin vaakaliitoa. Sama kuviohan on tapahtunut myös Helsingin pörssissä käytännössä. 2018 hän alkoi noin kauppasodan oireet ja talousdatahan lähti silloin myös heikentymään. Samaan aikaan kun Helsingin pörssi on mennyt vaakaliitoon, niin itse asiassa tuloskasvu on kuitenkin jatkunut. Ei ehkä hirveän kovaa, mutta yhtä kaikki tuloskasvu on tullut. Tässä graafissa meidän kaikkien seuraamme yhteinen mediaani kasvu tältä ajalta ja tämän vuoden ennuste tällä hetkellä. Tämän vuoden ennusteet että sen verran Q2 oli miinusmerkkinä. ja aika monella firmalla on kasantunut loppuvuodelle todella isot paineet. Monella ohjeistuskin nojaa siihen, että loppuvuosi niin sanotusti lankulle. Eli hieman suolahipun kanssa kannattaa ottaa tuo koko vuoden ennusteet. että Q4 aika monen yhtiöllä tosiaan kovat paineet suoriutumiseen. Yhtä kaikki viime vuosien tuloskasvu on johtanut siihen, että Helsingin pörssin mediani PE-lukua, niin asiassa sen 2000-luvun keskiarvon kohdalla, eli missään nimessä kalli pörssi tällä hetkellä, jo, jos vaan luotatte siihen, että nykyinen tuloskunto on ainakin kestävällä pohjalla. Tällä viikolla tulee paljon makrodataa. Aamulla itse asiassa pamahtikin jo Kiinan teollisuuden ostopäällikköindeksi, joka suvaitsikin mennä takas yli 50, eli signaloi kasvua. Saatiin taas yksi ruutu vihreäksi tässä meidän hienossa kuvassa, missä seurataan maailman isompien talouksien ostopäällikköindeksejä. Myöhemmin tänään ja tällä viikolla ylipäätään tulee ostopäällikköindeksejä euroalueella, Saksasta ja sen lisäksi usasta tulee työllisyysdataa. Panostajan poikkeavan tilikauden Q3 ilmestyy myös tällä viikolla. Muutohan meillä on itse asiassa nyt tasan kuukauden kuukauden aikaväli ennen kuin alkaa Q3 sitten, kun Admicom starttaa sen lokakuun alussa virallisesti. Itse aamukatsauksessa tänään lyhyet kommentit Nokia markkinaosuudesta. Sen lisäksi tulospäivityksiä muun muassa Sibus, Loudspring ja Enersens. Kaikille oikein kiva viikon alku.